Mä kuvaan tänään teille varusteesittelyn. Aloitetaan satulahuovista ja mä en nyt laita paussille, koska tässä on vaan 0308 aikaa. Eli siis tällainen tapiskouluhuopa, se on tällainen aika vanha, mun vanha se. Sitten on tällainen talvikouluhuopa. Sitten voidaan katsoa vaikkapa suitset ja riimut ja sellaiset. Eli tässä on pakatut suitset. Ne on kivat, koska mä just tänään putsasin ne. Niihin kuluu mikä tämä on? Sanokaa nyt. Turparemmi. Ja se ei oo kiinni, koska mä tykkään niin kun ilman turparemmia ratsasta. Sitten tässä on mun ihan uudet hienot riimut. Tänään ostetut. Maksoo sen 15,90 €. Siis 15,90 €. Että tällaiset hienot bling bling riimut. Sitten vaikkapa, katsotaan täältä riimunnaru. Tässä on vanha riimunnaru ja sitten tää on sellainen uusi. Se on nyt jo venyinen. Eli toi on vanha tuo lila ja tää pitkä, pinkki, hieno, karvainen, kimalteleva on sitten tämä uusi. Sitten mä katson vielä teidän kanssa harjat ja nämä jalustimet. Tällaiset jalustimet. Tuolla on vielä. Tässä on toinen. Jos haluaa niinku tällaiset kiiltävät jalustimet tai jotain kiilot tai jotain rautaa, vaikka hevosen satulasta, niin just nämä jalustimet. Kannattaa käyttää vanhaa hammasharjaa, siis jos sulla on oma vanha hammasharja ja vanhaa hammastahana, niin sillä pesette, niin tulee yhtä kiiltävät. Mä oon pesty myös noiden suitsien kuolaimet sillä hammastahdalla. Sitten on vielä harjat. Satulan mä näytän sitten viimeiseksi teille. Tässä on niinku hikiviila, kova harja, kumisuka, toinen kumisuka, pölyharja, kaviokoukku, pehmeä harja, toinen pehmeä harja, kampa. Sitten harjakampa ja toinen harjakampa ja sitten kolmaskin kaviokoukku. Sitten mä näytän vielä teille ton satulan. Mä kiitän nyt, jos tää pääsee YouTubeen ja tykätyks. Moikka!